Rakkaat siskot, hyvät veljet, oikein mainiota perjantai-iltaa kaikille sinne pöytiin aivan tasapuolisesti. Täällä oli Tomi ja Jallis teidän Keno-speakereina tänään. Joo, se kuulostaa tosi hyvältä. Hyvät ystävät, käydään läpi Rules of the Game. Eli säännöt menevät seuraavasti. Tässä näissä leveleissä on 2, 4, 6, 8 ja 10 pelinumero, vähän niin kuin hokissakin. Jokaiselle levelille haetaan siis yksi voittaja, Game Winner. Muista siis sauttaa Keno, kun saat yhteen lainiin kaikki numbers right. Se on backhand, forehand, boom, boom, boom ja voittohjelma. Tätä sitten jatketaan, kunnes kaikille 5 levelille on löytynyt aivan oma Game Winner. Ja hei, muistakaa sit kans, että jos tulee useampi samaan aikaan, niin se, joka huutaa Kenon ekana, niin se sit niinku voittaa. Et olkaa sit tarkkana siellä, ettei nukuta. Nyt se olisi sitten individual effort ja let the games begin. Onko kaikilla kenolaput ja kynät valmiina? Loistavaa. Sitten mennään. Lykkatili. 3. Niin jännät paikat. 6. Juurikin näin. 13. Hyvät ystävät, osuuko Keno häkki? Ei kuulu huutoja. Nyt en tosi kyllä muista, että milloin olisi osunut. 37. Ja Keno huudettu. Aivan loistava. Nyt lappua vaan tuomaria kohti. Voitto kotiin ja pisteet himaan. Loistava, onnittelut. Kiitoksia kaikille teille, veljet ja siskot osallistumisesta ja tervetuloa jännittämään taas ensi kerralla. Ja rätti lähtee ihan yläkulmaan. Se on moi.